Kaadan kulhoon jauhoja. Sitten lisään munan. Tölkki maitoa. Ja sitten sekoitetaan. Äiti, saanko minä sekoittaa? Sekoita, Veikkonen. Pipsa sekoittaa taikinaa. Jyrikin haluaa sekoittaa. Tuo on väärä tapaa. Näin. Nyt ainekset ovat sekaisin. Voitte istua sillä aikaa, kun minä paistan pannukakut. Äiti possu aikoo kääntää pannukakun. Hurraa! Voisit heittää sen korkeammalle. Voit näyttää sitten, kun paistat oman pannukakkusi, isäpossu. Äiti possu paistaa ensimmäisen pannukakun Jyrille. Äiti possu valuttaa siirappia Jyrin pannukakulle. Herkullista! Sitten äiti possu paistaa pannukakun Pipsalle. Hurraa! Jaa, voisit heittää sen korkeammalle. Näytä sitten, kun paistat sen oman pannukakkusi. Saanko siirappia? Nami, nami. Seuraavan pannukakun saa äiti possu. Hurraa! Voisit oikeasti heittää sen korkeammalle. Sinä saat seuraavan pannukakun. Näytä sitten meille, miten se pitää kääntää. Herkullista. Jyri, harmonikkaa. On melkein yhtä vaikeaa soittaa kuin rumpua. Hyvä on, Jyri. Oho! Harmonikka taitaa olla liian iso soitin Jyrille. Isä, mitä muita soittimia laatikossa on? Vain tämä torvi. Haluan kokeilla. Sitä puhalletaan kovaa. Tuo ei kuulosta oikealta. Ihan mahdotonta. Minä osasin muistaakseni soittaa sitä. Tuo ei todellakaan kuulosta oikealta. Antakaas, kun tämmönen voimamies näyttää teille. Ei kuulosta vieläkään oikealta. Pipsa on oikeassa. Tätä on mahdotonta soittaa. Älä välitä, isäpossu. Olet harmonikkataituri. Soitat sitä upeasti. Minä tosiaan soitan kauniisti, vaikka itse sanonkin. Minä soitan sitten viulua. Ja minä soitan rumpua. Äitipossu soittaa viulua. Isäpossu vetelee harmonikkaa. Pipsa pärisyttää rumpua. Mutta mitä Jyri soittaa? Jyri puhaltaa torvea. Äiti ei osannut soittaa torvea. Isä ei osannut soittaa sitä. Enkä minäkään osannut soittaa. Mutta Jyri osaa soittaa sitä. Ukki, tykkäävätkö perhoset kukista? Ne saavat ravintonsa kukista. Niinkö? Niillä on ulottuvat kielet. Onko minullakin? On sinulla, mutta ei yhtä pitkä kuin perhosella. Se juo kielellään mettä kukasta. Vau! Hoho, Pipsa! Perhonen luulee sinua kukaksi. En minä ole kukka. Minä olen Pipsa possu. Se on tosi nätti. Minä haluan olla perhonen. Pipsa leikkii perhosta. Minä olen pikku perhonen. Jyrikin haluaa leikkiä. Jyri, minä olen
olen se perhonen. Ole sinä joku toinen eläin. Tietty. Sinä voit olla kiemurteleva mato. Jyri, Jyri, minä olen perhonen. Jyri ei halua leikkiä matoa. Hän haluaa olla perhonen. Jyri, kun minä olin pikkupossu, minusta oli mukava ruveta madoksi. Matona on ihan helppo olla. Minä näytän sinulle. Ensin on mentävä makuulle nurmikolle. Sitten on kiemurtelun vuoro. Madon matkassa on mutkia. Jyri ja Ukkipossu leikkivät olevansa kiemurtelevia matoja. Hoho! Eiköhän kolme kynttilää riitä? Äitipossun syntymäpäiväkakku on valmis. Hurraa! Olohuoneesta puuttuvat vielä koristelut. Me tultiin. Siinähän te olette. Hyvä, etten torkahtanut. Äiti, lähdetkö sinä nyt ulkoilemaan? Onko vaihtoehtoa? Ei ole. Hei sitten, äiti, sinä jäät ulos. Tulen sanomaan, kun saat tulla sisään. Syntymäpäivän vietto on rankkaa työtä. Isäpossu, Pipsa ja Jyri koristelevat olohuonetta. Hauskaa! Ukkipossu ja Mummipossu ovat tulleet onnittelemaan äitipossua. Onneksi olkoon, äitipossu! Etkö tulekaan sisälle? En voi tulla vielä. Isäpossu, Pipsa ja Jyri ovat valmistelemassa yllätystä. Sepä mukavaa. Me kutsumme sinut. Heippa! Äiti, tuletko sinä sisälle nyt? Kyllä, kiitos. Sulje silmät. Ja kurkkiminen on kielletty. Yksi, kaksi, kolme. Nyt voit avata silmät. Onneksi olkoon, äitipossu! Olipa tämä yllätys. Puhalla kynttilät ja toivo jotain. Äiti, äiti, osaatko arvata, mitä me ostettiin sinulle? Ei aavistustakaan. Avaa se ja katso. Onpa kaunis mekko. Ukkikoiralla on autokorjaamo. Hän laittaa autot kuntoon. Voi sentään, isäpossu. Kaikki ei taida olla kunnossa. Pystytkö sinä korjaamaan tämän kotteron? Pystyn, mutta siihen menee koko päivä. Me oltaisiin haluttu lähteä ajelulle. Olkaa huoleti. Voitte ottaa lainaksi tämän uuden auton. Hurraa! Kiitos, ukkikoira. Laskenko kuomun alas? Kyllä, kiitos. Painan vain tätä punaista nappia. Nokkelaa. Wow. Kun tulette takaisin, autonne on kunnossa. Kiitos, ukkikoira. Näkemiin. Näkemiin. Heippa. Näkemiin. Pipsa ja hänen perheensä pitävät uudesta autosta. Eikö olekin paljon nappuloita? Mikä tuo vihreä nappula on, isä? Katsotaan. Se taikoo ikkunat ylös! Isä, taijatko sinä nyt ikkunat alas? Mikä tuo sininen on? Mikähän tuo on? Katsotaan. Tämä uusi auto on kiva. Voidaanko pitää se? Kyllä se pitää palauttaa. Auto on meillä vain lainassa. Voi sentään. Taitaa tulla sade. Niin, nostetaan kuomu ylös. Oh.
Jyri on löytänyt toisen johtolangan. Nuolten muotoon asetellut kepit. Tuolla! Ne osoittavat tuonne päin. Pipsa ja Jyri seuraavat nuolia. Katso, Jyri. Avain. Pipsa on löytänyt seuraavan johtolangan. Avaimen. Olittepa nokkelia. Nyt rupeatte etsimään aarrearkkua, johon se sopii. Mutta johtolangat ovat lopussa. Ehkä olisi syytä tutkia karttaa. Katso, Pipsa, karttaan on merkitty kaksi omenapuuta. Tässä on omenapuu. Ja tässä on omenapuu. Joten aarre on haudattu tähän. Minä toin lapion. Voi sentään. Täällä ei taida olla mitään. Johan nyt taisi käydä tuuri. Vau! Aarre! Hurraa! Kerro mainiota! Minulla on arkun avain. Vau! Uskomatonta! Kultakolikkoja! Kokonainen omaisuus! Vielä parempaa! Nämä eivät ole kultakolikkoja. Ne ovat suklaakolikkoja. Arkussa on jokaiselle oma suklaakolikko. Hurraa! Suklaakolikot ovat Pipsan ja Jyrin herkkua. Suklaakolikot ovat kaikkien herkkua. Mommi ja ukki, tämä oli kaikkien aikojen paras aarre. Jyri löysi hämähäkin pesualtaasta. Jyri haluaa olla hämähäkin ystävä. Jyri pitää hämähäkistä. Hämähäkki pitää Jyristä. Pipsa toimii teekutsujen emäntänä. Ovatko suklaakeksit lopussa, isä? Niitä oli vielä eilen. Olen pahoillani, äiti. Olen varmaan syönyt ne kaikki. Tuhma isä! Jyri peittelee hämähäkin sänkyyn. Jyri, nyt lopeta tuon. Rupee auttamaan minua teetarjoulussa. Turha sitä on pelätä. Johan isä, jää se pois. Voit olla huoleti. Kuule Jyri, onko hämähäkkiä näkynyt? Se on tosi pelottava. Vie se pois täältä. Sinulla ei ole mitään pelättävää. Hämähäkki on pikkuinen otus ja ihan vaaraton. Ole huoleti. Isäpossu vie sen täältä pois. Oho! Se on kookkaan puoleinen. Minä hain äitipossun. Äitipossu! Hauska tavata, herra Ketara. Pipsa on rahtusen rohkaistunut. Se viihtyy minun nukketalossani. Jyri ja Pipsa, minä kuulin, että te löysitte hämähäkin. Vien sen pois täältä, jotta voitte leikkiä. Äiti, sen nimi on herra Ketara. Tämä näyttää mainiolta huviretkipaikalta. Hurraa! Taivaallista päästä ulos. Voimme verrytellä kangistuneita koipia. Minä haluan syödä ja ottaa torkut. Verryttely ei kyllä kiinnosta. Verryttely voi tehdä isälle hyvää. Isällä on iso maha. Se ei ole isoa nähnytkään. Minä aion vielä verrytellä, vaikkei muita kiinnosta. Nyt syödään. Hyvä ajatus, äiti Possu. Minulla on suden nälkä. Minua alkaa ramaista. Etkö sinä aiokaan verrytellä, isä Possu? Myöhemmin. Tuolla on pikkuinen ankkalampi.
Äiti, saadaanko ruokkia ankkuja? Saatte. Voitte syöttää niille lopun leivän. Pipsa ja Jyri pitävät kovasti ankkojen ruokkimisesta. Äiti, ne haluavat lisää ruokaa. Leipää on nyt lopussa. Ne tulivat varmasti kylläisiksi. Kuule, rouva Ankka, leipä on lopussa. Ankat haluavat lisää ruokaa. Se isäpossun verryttelystä. Mitä? Tekö taas? Pipsahan sanoi, että leipä on lopussa. Voi sentään. Leikki taisi muuttua liian rajuksi. Anteeksi, Jyri. Jyri, tehdäänkö lumiukko? Pipsa ja Jyri tekevät lumiukkoa. Ensin pyöritetään pallo vartaloksi. Jyri, nyt lumiukolla on vartalo. Sitten lumiukolle pyöritetään pää. Tarvitaan kädet ja silmät. Ja suu. Jyri löysi kepit lumiukon käsiksi. Pipsa löysi kiviä lumiukon silmiksi ja suuksi. Tämä on sen naama. Nenäksi voidaan panna porkkana. Pipsa haki porkkanan lumiukon nenäksi. Lumiukko näyttää iloiselta. Mutta ehkä sitä palelee. Lumiukko
täytyy vielä pukea, ettei sen tule kylmä. Jyri löysi lumiukolle lämpimiä vaatteita. Pipon, kaulaliinan ja lapaset. Äiti, isä, tulkaa ulos. Äitipossulla on pipo, kaulaliina ja lapaset. Tuo on ylivoimaisesti komein lumiukko, jonka minä olen nähnyt. Isäpossua viluttaa. Hänellä ei ole pipoa, kaulaliinaa eikä lapasia. Taivas tummenee tummenemistaan. Tulee ukkonen. Pipsa, Jyri, toitteko kaikki lelut puutarhasta? Ino Auru! Hyvä. Herra dinosaurus on turvassa. Nalle! Nalle jäi puutarhaan! Se kastuu! Ei hätä ole tämän näköinen. Isä hakee Nallen turvaan. Nopeasti sitten. Sade alkaa kohta. Minä olen ukon ilman asiantuntija. Sade ei ala aikoihin. Selvä juttu. Ihan turha pelätä kastumista. Voi sentään. Nalle on litimärkä. Totta tosiaan. Se täytyy kuivata. Voi raukkaa. Kas noin, Nalle. Nyt olet kuiva. Kuka sääli isäpossua? Minä olen myös kastunut. Voi anteeksi, isäpossu. Kuivatan sinutkin. Kas noin, isäpossu. Nyt sinä olet kuiva. Oho. Sade tulee sisälle asti. Lattia kastuu. Voi sentään. Mikä neuvoksi, isäpossu? Turha huoli. Isäpossu keksi laittaa lattialle sangon. Oiva keksintö, isäpossu. Helppo homma. Pian. Hakekaa lisää vesiastioita. Oiva keksintö. Helppo homma. Tervetuloa. Kiitos, Pipsa. Tervehdys, Lotta. Minä olen prinsessa Pipsa. Muista kumartaa, kun puhut minulle. Tietty teidän korkeuten. Olen hoitaja Lotta. Suu auki. Sano Näin. Minä olen klouni. Hulluttele. Rebekka, miksi sinä olet pukeutunut porkkanaksi? Tykkään porkkanoista. Inoauru! Pelottava dinosaurus. Pipsa ihailee itseään peilistä. Kerro kuvastin, kennan maassa kaunehin. Possu nimeltä Pipsa. Miau. Hei vaan, Pipsa. Tervehdys. Minä olen pieni keijukaisprinsessa. Minä olen noita. Miau. Minulla on taikasauva. Katsos, mikä minulla on. Minä voin muuttaa sinut sammakoksi. Minä muutan sinut sammakoksi. Inoauru. Voi sentään. Jyri pelästyi peilikuvaansa. Voi sinua hupsua. Tuolla peilissähän olet sinä. Lapset, on aika valita juhlien paras naamiaispuku. Kuka on tuomari? Minä. Nämä ovat Pipsan juhlat, joten Pipsa saa toimia tuomarina. Minä olen tuomari. Isä, mitä tuomari tekee? Päättää, kenellä on hupaisin naamiaispuku. Hyvä juttu. Pipsa valitsee parhaimman puvun. Lotta, kertoisitko puvustasi? Minä olen hoitaja Lotta. Minä parannan sairaita. Sehän kuulostaa hyvältä. Kyllä näkee, että olette veljeksiä.
kuin kaksi Mariaa. Ollaanko mukaan? Olemme täysin erilaisia. Pipsa, Jyri ja minä aiotaan pitää nukketeatteriesitys. Mainiota. Huutakaa, kun olette valmiit. Nukketeatteriesitys tiedossa. Ehdinkö syödä lisää spagettia? Onko sitä minulle myös? Nukketeatteriesitys alkaa. Tervehdys. Minä olen Olka. Minä olen Pipsa. Iik! Dinosaurus! Pelottava dinosaurus, Iik! Johan nyt! Erinomaista! Bravo! Minä olen Setäpossu. Hei, Setäpossu! Hei vaan, Pipsa! Ho, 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 ho! Ihan kuin Setäpossu. Minusta maha näyttää liian isolta. Ho, ho! Olipa hyvää ruokaa! Setäpossu, nukahdatko sinä ruoan jälkeen ja alat kuorsata niin kuin aina? Mitä sinä tarkoitat? Isä kertoi, että nukahdat ruoan jälkeen ja kuorsaat kovaa tällä lailla. Oho, tottahan se onkin. Minä kuorsaan tällä lailla. Isä, olisit pitänyt kuorsauksen omana tietonasi. Isä Possu ja Setäpossu eivät taida kuulla sinua. Isä Possu ja Setäpossu ovat nukahtaneet. Kyllä näkee, että ovat veljeksi. Onko se esitys alkanut? Kuunnelkaa luontoa. Joku pitää ääntä. Heinäsirkat kuuluvat sirittävän. Tuollakin. Se on pöllö. Tuolla, puun oksalla. Wow! Mistä tuo ääni tulee? Oh, mistähän? Isän maha murisee. Minun mahani murina on luonnon kutsuvimpia ääniä. On aika aterioida. Minä otan ison hörpyn. Kuin myös. Oh, Isäpossu esittelee lisää luonnon ääniä. Mitä? Nyt on aika käydä nukkumaan. Telttaan, lapset. Teltta on liian pieni. Ei me kaikki tuonne mahduta. Mahdutaan. Sisään, Hus. Voitko tiivistää, Äitipossu? Isä, sinä olet liian iso tähän telttaan. Ei se mitään. Nukukin mieluummin taivasalla. Hyvää yötä, Isäpossu. Hyvää yötä, Isä. Hyvää yötä, koko poppo. Äitipossu, Pipsa ja Jyri nukkuvat teltassa. Isäpossu nukkuu ulkona taivasalla. Retkeily on riemukasta. Sen saa nukkua ulkoilmassa ja katsella tähtiä. Tämä ei tainnutkaan olla kovin hyvä ajatus. Aamu sarastaa. Isä, teltassa oli kivaa ja kotoisaa. Oho, missä isä on? Isäpossu on poissa. Voi sitä ressua. Hän varmaan kastui likomäräksi. Minne hän on hävinnyt? Mikä tuo ääni on? Se kuulostaa kuorsaukselta. Jostain kuuluu ääntä. Eiköhän olisi syytä käydä yläkerrassa. Pipsa, Jyri, oletteko te hereillä? Johan nyt. Sikeässä unessa. Joten se kova mekkala tuli jostain muualta kuin täältä. Minä en kuule mitään. Kyllä lapset varmaan ovat nukahtaneet. Katsotaan televisiota.
puutarhan hoitoa. Tänään puhutaan ruusuista. Mainiota, sieltä tulee puutarhanhoito-ohjelma. Tellervo on piikikäs ruusu. Se leikataan poistamalla kuolleet ja hennot oksat, minkä jälkeen versoja lyhennetään. Mummi Possu. Pipsa, Jyri, teidän pitäisi olla nukkumassa. Jyriä ja minua ei yhtään nukuta. Saadaanko me valvoa? Jaa, jos te Kotvasen valvotte, niin ehkä alkaa nukuttaa. Ruusutarhan lajit kannattaa valita ilmaston vaatimusten mukaan. Esimerkiksi persian keltaruusu ei menesty kaikilla vyöhykkeillä. Tämä ohjelma on tosi tylsä. Hei. Kamalan makuista. Olitpa urhea tyttö, kun silti nielit sen. Pipsan pitää pysyä sängyssä. Tulen myöhemmin katsomaan hänen vointiaan. Saako vieraita käydä? Jo vain! Ei sille ole estettä. Ihottuma ei tartu. Näkemiin! Näkemiin, tohtori Karhu. Äiti, saanko nostaa nyt? Tohtori Karhu sanoi, että joudut vielä lepäilemään. Täällä on tylsää. Tohtori lupasi, että voit ottaa vieraita vastaan. Saako Lotta Lammas tulla kylään? Lotta Lammas on Pipsan paras ystävä. Minä soitan Lotan äidille. Päivää, rouva Possu. Pipsalla on asia Lotalle. Mitä kuuluu? Hyvää, Pipsa. Minä olen kipeä. Minulla on punaisia pilkkuja. Kävikö lääkäri? Kävi. Tohtori Karhu tutki minut. Hän sanoi, että minä olen kipeä ja minun pitää olla urhea. Oletko sinä oikeasti kipeä? Olen minä. Ihan oikeasti. Pitää pysyä sängyssä. Tohtori Karhu määräsi minulle kamalan makuista lääkettä. Sehän on kurja juttu. Minä tulen heti katsomaan sinua. Lotta Lammas tuli katsomaan Pipsaa. Hän on pukeutunut sairaanhoitajaksi. Kerkkokoira ja Rebekka Kani lähtivät mukaan. Terve, Pipsa. Tervehdys. Miten sinä voit? Minä olen kipeä, Lotta. Pitää pysyä sängyssä. Voidaanko me olla avuksi? Voisitte hakea minulle mehua. Sopii. Yhteensä 4 lippua, kiitos. Ino, auru! Sille 5 lippu. Pipsa haluaa nähdä kuninkaan ja kuningattaren huoneen. Vau! Ino, auru! Mutta Jyri haluaa nähdä oikean dinosauruksen. Kuulehan, Jyri. Seuraavaksi mennään katsomaan dinosaurusta. Pipsa, näitä upeita esineitä kuningatar käytti ennen muinoin. Tämä on kuningattarelle tehty tuoli, nimittäin valtaistuin. Se on kaunis. Tuo on kuningattaren puku. Se on tosi nätti. Katso, Pipsa, tuossa on kuningattaren kultainen kruunu. Vau! Ihania tavaroita. Äiti. Oliko kuningattarilla televisio? Silloin ei ollut televisioita. Uskomatonta! Olihan heillä tietokoneet. Ei heillä ollut tietokoneitakaan. Heillä ei ollut mitään tekemistä. Äiti, jos minä olisin kuningatar, haluaisin syödä kakkua joka päivä. Pipsa kuvittelee olevansa kuningatar. Herkullista. Saako kuningatar Pipsalle olla vielä muuta? Saa. Lisää kakkua. Tulee oitis. Tulkaahan sitten. Tullaan, isä. Isä, minä olen kuningatar Pipsa. Kumara, kun puhut minulle. Oho, pahoittelen teidän kuninkaallinen korkeutenne. Oletteko kokki? Olen isänne.